Three, two, one, zero, and liftoff. Nice to be in orbit. Politiikka on ensisijassa viestintää, jossa päättäjät luovat ja välittävät tavoitteita ja mielikuvia ja tietysti miekkailevat siinä samalla vastustajiensa kanssa. Heillä on käytössään perinteinen media, lehdet, televisio, radio ja tietysti nykymaailmassa sosiaalinen media. Mutta kuinka poliitikon puheet somessa eroaa vanhasta mediasta? Onko asiakysymyksille enää tilaa, kun rakennetaan henkilöbrändejä vai meneekö poliittinen viestintä yhä enemmän päälle huutamiseksi ja nokitteluksi? Tervetuloa Ratkaisijat videokastiin, viestinnän professori Pekka Isotalus. Kiitoksia. Pekka, olette vieneet läpi projekti, jonka nimi on Politiikan henkilöityminen hybridimediassa, ja siinä te tutkitte sitä, miten puolueet ja niiden puheenjohtajat näkyvät julkisuudessa vuoden 2019 eduskuntavaaleissa. Alkuun ihan lyhyesti ja tylpästi, niin onko sun mielestä poliittisessa viestinnässä tapahtunut jonkinlainen kumous? Onko sosiaalinen media kaapannut vallan perinteiseltä medialta? No ei voida sanoa, että on kaapannut vallan, mutta on tullut rinnalle. On vienyt sen perinteisen median niin kuin yksinvallan pois ja on kyllä vahvasti siinä rinnalla. Ja välillä vaikuttaa voimakkaamminkin. Te puhutte tässä tutkimuksessa niin sanotusta hybridimediasta. Kuten tutkimuksen otsikkokin sanoo, niin mitä hybridimedia oikein tarkoittaa? No se tarkoittaa tällaista nykyistä mediatilaa, jossa ei ole enää niin kuin erotettavissa selkeästi perinteistä mediaa ja sosiaalista mediaa, vaan ne toimivat vuorovaikutuksessa keskenään. Tämä tarkoittaa tavallisimmin sitä esimerkiksi, että sosiaalisessa mediassa linkataan asioita, mitkä on ollut perinteisessä mediassa, tai kerrotaan asioista, jotka on ollut perinteisessä mediassa. Ja päinvastoin perinteinen media voi kertoa jotakin, mitä on tapahtunut sosiaalisessa mediassa. Esimerkiksi sosiaalisessa mediassa tulee välillä jotain möläytyksiä, jotka sitten nousee uutisaiheeksi, tai aika tavallista laittaa linkki johonkin juttuun. Niin, ne elää limittäin rinnakkain, niin kuin sä sanot, mutta että kumpi nykymaailmassa on useammin se ikään kuin sen viestintäaallon liikkeelle laittaja, kumpi on muna ja kumpi on kana, että onko useammin some-äänen vahvistin sille perinteiselle medialle vai päinvastoin? Tämä on kysymys, että vähän riippuu, että mistä sitä katsoo. Esimerkiksi politiikan tutkijat ovat havainneet, että Suomessa pärjää paremmin, jos keskittää kampanjoinnin pelkästään sosiaaliseen mediaan, kuin että keskittäisi pelkästään perinteiseen mediaan. Näiden yhdistelmä on paras, mutta kuitenkin sosiaalinen median kampanjointi näyttää olevan tärkeämpää nykypäivänä kuin perinteinen. Mutta paljon enempi näiden meidän tutkimustulosten mukaan näyttää olevan liikettä niin päin, että sosiaalisessa mediassa kerrotaan niitä asioita, mitä perinteinen media on kertonut. Ja esimerkiksi poliitikot todella mielellään, jos heistä joku juttu lehdessä, niin laittavat sen sosiaaliseen mediaan ja kertovat siitä. Käytetään ikään kuin äänen vahvistimena, mutta onko niin, että sosiaalisessa mediassa on kuitenkin helpompi saada omia aloitteita näkyviin esiin ja sitten niitä mahdollisesti niin boostataan siellä perinteisen median puolella vai miten tämä logiikka niin kuin menee käytännössä? No kyllä tuommoisille niin kuin kärkipoliitikoille on tosi helppo päästä perinteiseen mediaankin, että se ei ole heille ongelma. Sosiaalisen median ongelma on kuitenkin se, että siellä on niin valtavasti niitä viestejä, niin valtavasti ihmisiä, niin valtavasti ärsykkeitä, että siellä itsensä läpipääseminen on kuitenkin aika vaikeaa, että täytyy niin kuin, toimia jotenkin määrätietoisesti ja hankkia niitä seuraajia, jotta oikeasti näkyisi, että tuosta vaan noin on vaikea saada sitä huomiota. Mutta kun tämä on huomiokilpailu, niin johtaako tämä nyt vähän siihen, että sit pitää sen viestin olla entistä niin kuin aggressiivisempi, entistä radikaalimpi? Siinä pitää olla jotain sellaista niin kuin hätkähdyttävää sisältöä. Eikö voisi ajatella, että tämä olisi niin kuin luonnollinen seuraus siitä? Oletteko te nähnyt tällaista? No, on tämmöisiä piirteitä olemassa. Tutkimus kyllä kertoo, että
tärkeää jossain sosiaalisen median päivityksessäkin on, että siinä on jotakin informaatiota, eli että siinä on jotakin kiinnostavaa asiaa. Se voi olla ihan poliittista asiaa, mutta se voi olla toki myös niin kuin, jotain henkilökohtaista asiaa. Tämmöisessä käytännön koulutuksissa mä oon usein sanonut, että hyvässä sosiaalisen median viestissä täytyy olla jotakin ihmisen hajua ja makua. Eli siinä täytyy olla jotakin semmoista niin kuin mielipidettä, näkemystä, uskomusta, kokemusta. Kyllä, jotakin sellaista, että pelkkä semmoinen kuiva asiasisältö ei oikein toimi. Tämä teidän tutkimus fokusoitu vuoteen 2019, jolloin sosiaalinen media oli vielä hiukan muotoutumisvaiheessa. Kun sä vertaat tätä viestinnän maisemaa vuonna 2019 nyt esimerkiksi vuoteen 2023, niin mitkä on semmoiset keskeiset kehityskulut? Mitkä piirteet ovat vahvistuneet? Meillähän on ollut myös tutkimusprojekti, missä me ollaan nimenomaan katsottu näitä 2 vuotta ja verrattu näitä eduskuntavaalikampanjoita. Ja siellä tapahtuu alustoilla ensinnäkin sellainen muutos, että edelleen niin kuin X ja Facebook pitävät pintansa, mutta Instagram nousee entistä tärkeämmäksi ja itse asiassa TikTok nousi vasta vuoden 2023 vaaleissa jotenkin poliittiseen viestintään mukaan. Mikä TikTokissa on sun mielestä sen niin kuin catch? Mikä siinä on niin houkuttelevaa, viehättävää? No siellä on ne lyhyt videot. Se on niin kuin tämän päivän poliittista viestintää, nämä lyhyt videot, ne on hyvin keskeisiä. Ja se, että siellä on paljon semmoista nuorten pitämää sisältöä, että se on nimenomaan nuorten media. Mutta sitten vielä näitä muutoksia, mitä tapahtui näiden vuosien välillä, niin semmoinen, mitä me havaittiin, niin Facebookissa ei tapahtunut viestien sävyssä muutosta, mutta X:ssä eli Twitterissä tapahtui. Siellä sekä poliitikot saivat että itse lähettivät paljon enemmän tämmöisiä polarisoituneita viestejä, tämmöisiä vastakkainasetteluun perustuvia viestejä kuin vuonna 2019. Eli kehitys ei ole siellä ollut hyvän suuntainen. Pekka, julkisen viestinnän pitkä linjahan on tällä vuosituhannella ollut se, että poliitikot pyrkii ohittamaan aina kun mahdollista journalistisen median, sosiaalisen median kautta, koska he voivat. Mutta mitä tästä seuraa sun mielestä politiikan sisällöille? Tämä kehitys on mun mielestä vasta niin kuin alkamassa, että tämä sosiaalinen media on ollut niin kuin alkusoittoa. Nyt meillä on jo nähtävissä se, että jotkut poliitikot ovat perustaneet TikTokiin melkein oman kanavan, televisiokanavan, mihin ammattilaiset tekevät sisältöä, niitä lyhytvideoita monta päivässä. Eli he pyrkivät kokonaan ohittamaan niin kuin perinteisen median ja kertomaan asioista ehkä turhan yksipuolisesti siinä oman kuplan sisällä ja oman kuplan näkemysten puolelta, jolloin tämmöinen kaikki faktantarkistus puuttuu, monipuolisten näkemysten esittäminen puuttuu. Kriittiset vastaväitteet. Kyllä. Ja tällaista näkyy myös maailmalla, että esimerkiksi Trumphan nyt esimerkiksi suosii tällä hetkellä tämmöisiä bloginkirjoittajia ja sosiaalisen median vaikuttajia ja antaa yhä vähempi tilaa perinteisen median edustajille. Joten siinäkin pyritään niin kuin näiden vaikuttajien, jotka ovat ehkä poliittisesti hyvin kallellaan, niin että he uutisoisivat niistä asioista, mitä Trump kertoo. Mä voisin kuvitella, että tämä vaikuttaa myös siihen agendaan käsiteltäviin asioihin, kun mennään TikTokiin. Siis monimutkaiset, pitkäkestoiset talouspolitiikan kysymykset ei ole ehkä ihan niin kuin parasta materiaalia TikTokiin, jossa aikaa on kymmeniä sekunteja. Ei, silloinhan toimitaan nimenomaan sillä perusteella, että mikä yleisöä kiinnostaa, kyllä. Nykyisessä maailmassahan on mahdollista, että poliitikot on näkyvillä koko ajan niin sanotusti 24/7, sitä vaaditaan, osa heistä sitä haluaakin, mutta samalla me äänestäjät, me vaaditaan, että poliitikon pitää lyödä kantansa kiinni tosi nopeasti. Ensimmäisessä käänteessä pitää sanoa, mitä mieltä ollaan, yleensä varmaankin puutteellisilla tiedoilla, ja sitten sen kannan muuttaminen myöhemmin on vaikeaa, koska saa takinkääntäjän leiman. Meidän talouden nobelisti Bengt Holmström sanoi joskus, että tämä sosiaalisen median vaikutus tai tämä jatkuvan läpinäkyvyyden vaikutus, niin se tuhoaa politiikan kyvyn tehdä kompromisseja. Mitä mieltä sä oot tästä? No tämä pitää varmaan paikkaansa jossain määrin. Ja sosiaalisessa mediassa, kun esittää paljon näkemyksiä, niin jo pitkään on tiedetty, että jos sanoo jonkun asian ääneen, niin siitä on vaikeampi perääntyä, kuin että vaan ajattelisi sitä. Ja sosiaalisessa mediassa tulee ikään kuin sanoneeksi ääneen erilaisia asioita, joten niistä on niin kuin vaikea perääntyä, muuttaa sitten näkökulmansa, joustaa.
Ja kyllä tämä vaikeuttaa poliittista keskustelua. Ja tässä voi olla niin kuin osasyy siihen, että meillä on tällä hetkellä poliittisessa keskustelussa niin paljon vastakkainasettelua, juuri tätä polarisoitumista, pidetään niistä omista kannoista kiinni ja niistä on niin kuin vaikea julkisesti niin kuin joustaa. Mielenkiintoista olisikin sitten se, että nähdä, että vaikuttaako se siellä kulissien takana, vaikuttaako se oikeasti niihin poliittisiin neuvotteluihinkin, että onko sielläkin muuttunut tämä keskustelun sävy. Niin, mä voisin kuvitella, että jos ollaan tekemässä kompromisseja, se tarkoittaa sitä, että jokainen antaa hiukan periksi, jokainen tekee myönnytyksiä. Ja jos joudut saman tien sosiaalisessa mediassa kertomaan, että tein myönnytyksiä, niin voisin kuvitella, että sun kannattajat alkaa ulvoa, että älä nyt hyvä mies, että mitä sä pehmoilet, että pysyt kovana, joka niin kuin lisää tätä niin kuin painetta olla taipumaton, aggressiivinen ja niin edelleen. Kyllä, ja meillä on tällä hetkellä maailmanlaajuisesti vähän tämmöinen kulttuuri politiikassa liikkeellä, että kannatusta saavat sellaiset, jotka ovat niin kuin lujia ja varmoja ja pitävät kannoistaan kiinni. Hyvä. Käydään lyhyesti katsomassa, mitä teidän laitoksella puuhataan, minkälaisten asioiden kanssa te olette siellä tekemisissä. No, vuorovaikutuksella tarkoitetaan sitä, että kaksi osapuolta jotenkin on samanaikaisesti niin kuin tämmöisen viestin lähettäjän ja vastaanottajan asemassa. Ennen oli kysymys nimenomaan puhumisesta ja kasvokkaisesta vuorovaikutuksesta, mutta nykyään ollaan yhä enemmän erilaisten medioiden välityksellä, vaikkapa sosiaalisessa mediassa, WhatsAppissa ja tekstiviesteillä ja monilla muilla välineillä, joten se ei ole aina enää edes puhuttua. Meillä täällä Tampereen yliopistossa viestintää ja vuorovaikutusta tutkitaan nimenomaan ihmisen näkökulmasta viestinnän oppiaineessa. Eli tämmöinen humanistinen näkökulma, miten ihminen viestii, miten ihmiset viestivät keskenään, tai vaikka tarkasteltaisiin mediaakin, niin se on enemmän semmoisen yksilön näkökulma. Ne kysymykset, mitä viestinnän tutkimukseen liittyy, se on todella suuri se kirjo, mitä ne voi olla. Perinteisesti hän on katsottu jotenkin, että mikä on hyvää viestintää, mikä toimii. Nykyisin katsotaan paljon sellaista, että mikä niin kuin vuorovaikutuksessa on toimivaa, miten se vaikuttaa se vuorovaikutus vaikka hyvinvointiimme, työssä viihtyvyyteen, tai miten esimerkiksi johtajan viestintä ja vuorovaikutus palvelee organisaation tavoitteita. Sosiaalinen media on poliittisessa viestinnässä noussut yhä tärkeämpään ja tärkeämpään asemaan. Ja jopa joidenkin äänestäjien kohdalla sen merkitys on niin kuin mennyt ohi perinteisestä mediasta. Ja tarkastelimme ensin vuoden 2019 vaalikampanjointia puolueiden puheenjohtajien ja puolueiden näkökulmasta. Ja sitten tässä uudemmassa projektissa vertasimme vuoden 2019 kampanjointia vuoden 2023 kampanjointiin, sosiaalisessa mediassa nimenomaan. Se 4 vuoden aikana tapahtui näillä alustoilla sellainen muutos, että ensinnäkin Instagramia alettiin käyttää paljon ammattimaisemmin kuin aikaisemmin, että se selvästi niin kuin yleistyi ja sitä osattiin hyödyntää paljon paremmin näissä myöhemmissä eduskuntavaaleissa. Ja samoin tämä TikTok tuli uutena alustana. Facebookissa se kampanjointi pysyi aika samanlaisena, mutta sitten X:ssä eli entisessä Twitterissä tapahtui kyllä niin kuin sellainen muutos, että siellä kasvoi tämmöinen vastakkainasettelu ihan selvästi 4 vuoden aikana. Ja todellakin se polarisaatio, eli ihmiset ovat vahvasti omaa mieltään ja vastakkaista mieltä toisten kanssa, niin se kyllä niin kuin näkyy hyvin vahvasti siellä Twitterissä. Mediatutkimuksen klassikko Neil Postman argumentoi aikanaan, että jokaisella viestimellä on oma tapansa viestiä, se ikään kuin resonoi omalla tavallaan, niin kuin hän sanoo. Tarkoittaa, että lehdissä viesti pitää rakentaa eri tavalla kuin radiossa ja televisiossa ja niin edelleen. Sosiaalista mediasta nyt puhumattakaan, mutta mitä sun mielestä mitkä on sellaiset sosiaalisen median olennaisimmat ominaisuudet, mitä sen viestin pitää olla, että se Postmanin sanoin resonoisi sen yleisön kanssa, paitsi tietysti lyhyt? No, siinä täytyy olla jotakin huomiota herättävää. Se voi olla kuva tai se itse viesti. Ja kuten aikaisemminkin viittasin siihen, niin siinä on hyvä olla jotakin semmoista henkilökohtaista. Se voi olla näkemys, mielipide, kokemus, tunnetila, mutta jotain sellaista, mihin seuraaja voi niin kuin liittää itsensä. Tässä on myös niin kuin nähtävissä mun mielestä juuri tällä hetkellä sellainen niin kuin murros, että aikaisemmin me pystyttiin ehkä puhumaan sosiaalista mediasta yksikkönä, mutta nykyään
eri alustat toimivat aika eri tavalla. Että enää se, mikä toimii X:ssä, niin ei toimi Instagramissa. Okei, tämä on mielenkiintoista. X ja Instagram, mitkä niiden keskeiset erot? Mitä on sellaista, mikä on Instagramille ominaista, tai mitä se vaatii poliitikolle? No, X on ollut nimenomaan tällaisen niin kuin yhteiskunnallisen keskustelufoorumia. Se on hyvin asiakeskeistä ollut kuitenkin, vaikka siellä on räväköitäkin mielipiteitä, mutta se on kuitenkin hyvin asiakeskeistä. Kun Instagramissa paljon kerrotaan, niin kuin esimerkiksi poliitikoista kertovat kampanjoista, ketä he tapaavat, mitä tapahtuu niin kuin politiikassa. Että sieltä saattaa puuttua kokonaan semmoinen varsinainen poliittinen sisältö. Ja X:ssä ei taas ole vastaavasti tunteita, mielikuvia, sellaista. Ei niin paljon. Ei niin paljon. Joo. Perinteinen mediahan on henkilöitynyt aika voimakkaasti ja teidän tutkimukset osoitti, että puolueiden puheenjohtajien esiintyminen henkilöinä, niin se oli enemmän perinteisen kuin sosiaalisen median ominaispiirejä, mutta tämä tulos kyllä suoraan sanottuna hiukan yllätti. No niin yllätti meidätkin. Perinteisessä mediassa kerrotaan paljon niin esimerkiksi puolueiden puheenjohtajista tällaisia tarinoita, että mikä heidän kokemuksensa on, mikä heidän niin kuin elämäntilanteensa on, ja tällaisia juttuja on aika paljon. Ja sosiaalisessa mediassa viestintä on siinä mielessä erilaista, että siellähän kun vaikka puolueen puheenjohtaja postaa jotakin, niin hän kertoo sen aina omilla kasvoilla ja nimellään, eli siinä on tietty henkilökohtainen ulottuvuus aina. Mutta nämä suomalaiset poliitikot näyttää niin kuin keskittyvän kuitenkin asioihin. Siellä on hyvin vähän löydettävissä sosiaalista mediasta jotakin kertomuksia omasta yksityiselämästä, harrastuksista, perheestä, ei juuri mitään. Mutta sitten tosi mielellään, kun on ollut jossakin aikakauslehdessä vaikkapa juttu, tämmöinen henkilöjuttu, niin se lähetetään sitten sosiaalisen mediaan ja sitä kautta kerrotaan niistä omista ominaisuuksistakin. Onko tämä suomalainen erityispiirre vai ollaanko me vaan sosiaalisen median käyttäjänä vähän hitaampia kuin muut? No kyllä siinä osin vaikuttaa tämä meidän viestintäkulttuurimme. Meidän on vaikea kuvitella, että me ei oikein niin kuin hyväksytä sellaista, että poliitikko kehuisi itseään tai niin kuin, jotenkin toisi niin kuin saavutuksia niin kuin oikein suoraan esille. Rapakon takaahan me olemme nähneet tilanteita, että poliitikko saattaa hyvin suoraan sanoa vastustajalle, että sinä olet tyhmä ja minä olen fiksu. Tämmöinen ei kuulu suomalaiseen. Kun me etsitään puolueelle poliittisia keulakuvia, siis puheenjohtajia, niin mehän mielellään korostetaan heidän autenttisuuttaan, siis tämmöistä erityisyyttä tai persoonallisuutta. Mitkä on sosiaalisessa mediassa sellaisia keinoja, joilla tätä vaikutelmaa pyritään vahvistamaan? Toisin sanoen, miten poliittinen päättäjä voi erottua muista tässä omassa viestinnässä? Tämä autenttisuus eli aitous, niin se on kyllä sosiaalisessa mediassa niin kuin todella tärkeä ominaisuus. Ja tutkimustuloksetkin osoittaa sen, että me äänestäjätkin ollaan aika tarkkoja siitä, että tuntuuko se postaus tämän poliitikon omalta postaukselta vai onko se hänen avustajansa tekemä. Jolloin sitä autenttisuutta lisää sellainen, että jos siinä on jotakin niin kuin omaa, jokin oma kokemus tai tunne, myös se, että kertoo välillä vähän niin kuin jostain virheistään tai mokistaan lisää sitä. Siinä voi olla semmoista hiomattomuutta, että se ei kaikki näytä jonkun ammattilaisen tekemiltä ne viestit ja kuvat, vaan että ne näyttää enemmän semmoista itse otetulta räpsyiltä, niin niillä voidaan lisätä myös semmoista aitouden tunnetta. Voisin kuvitella, että erilaiset kansanomaiset sutkaukset tai sanontatavat vahvistaa tätä vaikutelmaa. Ilman muuta sellainen kaikki niin sanottu kansanomaisuus tekee sitä kyllä. Yksi somen merkittävimmistä alustoista politiikalle on tietysti ollut Twitter, johon jo viittasitkin, siis nykyinen X, ja sen nykyisen omistajan Elon Muskin aikana, niin siellä on tapahtunut merkittävä muutos. X on politisoitunut ja osa suomalaisistakin poliitikoista on tästä syystä, poliittisista syistä painut X:stä Blue Skyhin ja ties minne. Mitä tästä seuraa, jos politiikan tavallaan merkittävin yhteinen alusta pirstoutuu vai onko X yksinkertaisesti vaan liian iso hajoamaan? No, tätä on vaikea sanoa, mitä X:lle tapahtuu. Se on selkeästi politisoitunut, aivan kuten sanoit, ja poliitikot ja jopa ensimmäiset puolueet lähtevät sieltä nimenomaan poliittisista syistä, ei välttämättä sen keskustelun sävyn vuoksi.
Tällä hetkellähän sen merkitys on tämmöiselle yhteiskunnallisen keskustelun alustana vähentynyt oikein roimasti, vaikka siellä edelleen on aika paljon seuraajia. Mutta Muskin ja Trumpin myötä siitä saattaa tulla jälleen globaalisti se kaikkein seuratuin sosiaalisen median alusta. Tälläkin hetkellä toimittajat, perinteinen media, todella tiiviisti edelleen seuraa, että mitä siellä tapahtuu, ja on siinä mukana siinä keskustelussa jollakin tasolla. On mahdoton pysyä pois sieltä. Niin, tällä hetkellä ainakin näyttää siltä. Medialla. Kyllä. Mutta taas ihan nopeasti näkökulmaa suomalaisiin yrityksiin ja suomalaisiin yritysjohtajia. Heidän näkyvyytensä sosiaalisessa mediassa on varovaisestikin sanottuna ollut aika vaatimatonta ja vanhanaikaista, ja osa heistä väistelee suorastaan somea. Pekka, mistä tällainen arkuus johtuu? Todella hyvä kysymys. Luulen, että tässä on niin kuin laajempi semmoinen ymmärrättämättömyys, että ei nähdä viestinnän merkitystä johtamistyössä. Meillä osa kouluttajista on jo pitkään puhunut sitä, että yritysjohtajat eivät esimerkiksi ymmärrä, kuinka tärkeä esiintymistaito on heidän työssään. Että siellä on niin kuin muutamia, jotka ovat sen oivaltaneet. Tämä sosiaalinen media on niin kuin semmoista nykyistä viestintäosaamista, ja ne yritysjohtajat, jotka ovat aktiivisia sosiaalisessa mediassa, niin nehän katsovat, että se on helpottanut heidän työtään huomattavasti ja on niin kuin tärkeää organisaation maineelle ja heidän omalle brändilleen myös. Ja myös niin kuin sillä yrityksen sisällä niin kuin auttaa niin kuin monissa asioissa. Tässä on semmoista varovaisuutta, että kun on esimerkkejä myös, että voi maine mennä tai joku on menettänyt myös paikankin sen takia, että on toiminut jotenkin niin kuin huonosti ja möläytellyt vaikka jotakin sosiaalisessa mediassa, niin olla varovaisia, pelokkaita. Niin, pelätään niitä riskejä enemmän kuin niitä mahdollisia hyötyjä, ja välillä musta tuntuu, että yritysten viestintäosaston pääasiallinen tehtävä on varoitella johtajia siitä, että mitä kaikkea kauheaa voi viestinnässä tapahtua. Kyllä, myös viestintäjohtajat ovat todella varovaisia. Esimerkiksi meillä on niin kuin Yhdysvalloissa näkyvissä tämmöinen niin kuin toimitusjohtaja-aktivismi, että yritysten johtajat ottavat poliittisiin asioihin niin kuin henkilökohtaisesti kantaa. Tästä kun olen joskus puhunut niin kuin suomalaisille viestintäjohtajille, niin ne on sitä mieltä, että ei, tällainen ei sovi ollenkaan Suomeen, että tällaiseen ei pidä yllyttää ketään johtajaa. Hyväksi lopuksi, jos sä nyt antaisit poliitikolle 1 tai 2 000 taalan vihjettä poliittiseen viestintään, niin mitä se olisi? Mikä on somessa sellainen asia, jota pitää välttää? Tai mikä on vastaavasti sellainen viestinnän jalkakikka, joka toimii aina? Todella vaikea kysymys. Mitä voisi välttää on niin kuin se, että perustaa tilin vaikkapa TikTokiin ja lähettää yhden videon eikä jatka sitä. Se, että on jotenkin passiivinen, niin se ei toimi somessa todellakaan. Se kikka voisi tällä hetkellä olla, jos mä olisin itse aloitteleva poliitikko, niin mä menisin TikTokiin ja opettelisin tekemään niin semmoisia lyhytvideoita, joita levittäisi sitten muillakin alustoilla kuin pelkästään TikTokissa. Pelkäämättä, että ne on alkuun vähän kömpelöitä ja karheita, mikä saattaa ihmisten mielestä olla yksinomaan sympaattista. Kyllä. Ja se, mikä toimii, niin sosiaalisessa mediassa muuttuu todella nopeasti. Että sitä pitää koko ajan seurata, mitä siellä tapahtuu. Suurkiitos vierailusta, professori Pekka Isotolus. Kiitos.